kuvaan, niin täytyy ottaa vatsasta. Lähellä heittää jo annetut voiton avaimet. Millaisia nää on nää pallot? No pyöreitä ja valkoisia. Vittu kun mä pelaan. Muistat mä vaan pyöreille. Tässä on viime hetken tunnelmat. Helvetin. Parin kuukauden paussi. Odottavat tunnelmat. Hyvä on. Oi vittu. Putpeli 2. Ei oo, mutta tulee kääntää. On se syö matkaa. Sivuvasta. Syö matkaa nyt mukaan. Tulee tuohon pituusin. Aivan pahin vihuri mitä voi olla. Joutuu vähän aikaa venaa. Lähtikö se videopyöriin? Ei saa lähteä. No niin, nyt on. Se oli 2005, tuli pois Kosovosta. Piti vähän aikaa opiskelusta taukoa ja kävi siellä nopeasti. Nyt se haluu lähteä taas. Go hutikko. Kaikki kengät. Missä on ne pirmoolit? Pikku takki! Siinä ylhäälle alhaan, se oli vitusti silloin. Kiristää. Niin pitää olla. No niin, mitä se nyt kertoo? Se mietti. Älä juuri olla itkeä sitten. Kyllähän tuolla voi viritellä kaiken näin. Korpa kiinni! Niin. Samaa paskaa. Päivä alkoi merkeissä, että minut todettiin siitä Hakaniemen kadulta. Minulla oli siinä sitten vähän hassut sukat ja naureskeltiin. Oliko se sitten kiva? Olihan se nyt. Päivä lähti ihan perusmerkeissä käyntiin. Ilman pisteitä ensimmäinen väylä.
Seuraavalla väylällä jo päästiin peliin mukaan. Yhtäkkiä sieltä nousi lihottava kotka, joka auttoi meikäläisen huippusuorituksiin tänään. Ei tullut iikelkrapula. Kierros oli vähintäänkin huuruinen, mutta paineeton. Kanssakaverini esittivät, etenkin Miikka Rintala, niin hyvää golfia, että hänen kanssaan ei ollut mitään painetta pelata. Pitää paikkansa. Tänään olosuhteet olivat vaihtelevat, kenttä oli raaka. Mutta silti pienellä nakuttamisella ja 2-3 metrin puttien sisään laittamisella pääsimme siihen haluttuun lopputulokseen. Ihana. Nyt olemme täällä tänään. Kiitos Klaussin. Ja otamme maljaa sinne. Laulaa! Ja lupaudun palaamaan Ben Hoganilla ensi hutikan.